Hämärälle Mäkelän kadulle hilseilee lunta. Asuntolan edessä ei tupakoida. Itsepalveluvarasto on lopetettu. Kapakan siivous on vielä kesken. Työmatkalaiset hakevat marketista evästä. Lööpit vinkuvat kuolemaa. Valaistu liikehuoneisto mylvii tyhjyyttään. Työttömyys kasvaa. Olen matkalla töihin ratkomaan vammaisen kurdipakolaisen terveys-, työllisyys- ja yksinäisyysongelmia. Kun Pohjois-Irakissa soditaan, kun kotikaupunki raunioituu, kun lähiomaisia kuolee, kun sukuyhteisö ja mieli hajoavat, kun joutuu orpona vieraalle maalle, ongelmat moninkertaistuvat. Kuinka tärkeitä päämääriä rauha ja oikeudenmukaisuus ovatkaan, jos välittäisimme toisistamme enemmän.